Ai ai, onpas mukava päivä kävellä täällä Kalliokadulla. Toi äijä muuten, seisoo joku 8 tuntia tossa joka päivä. Mitähän se tekee se elämällä? Osallistuukohan se tarpeeksi tähän meidän yhteiskunnan rakentamiseen? No, itse asiassa mua ei kyllä edes kiinnosta. Mä oon aina kiinnostanut mun omat ajatukset ja miksi mä ajattelen niin kuin mä ajattelen ja mun valinnat, niin mulla on oikein nyt loistava mahdollisuus selvittää mun persoonallistyyppi. Niin suli MBTIan kanssa. Tervetuloa mun uudelle videolle. Nauttikaa videosta. Me ollaan Oskarin kanssa tunnettu, kauan me ollaan tunnettu? Vähän vuoden. Ei me nyt niin kauan. Puoli vuotta. Ehkä. Max. Joo. Max puoli vuotta ollaan tunnettu. Ja tosiaan mä alusta alkaen mulla on ollut ajatus siitä, mikä Oskarin persoonallisuustyyppi on. Mutta mä ajattelin, että tässä videossa olisi erittäin hyvä, että mä pääsisin syvemmälle siihen, että mitkä on aidosti ne Oskarin ajatukset, havainnointiin liittyvät kokemukset ja muut tämmöiset, mitkä vaikuttaa siihen, mikä persoonallisuus hän on. Koska mä en ole vielä itse ihan täysin varma, mikä hänen persoonallisuutensa on. Joten tässä videossa selvitetään käyttäen erilaisia kaavioita, erityisesti temperamenttityylejä, jotka mä oon selittänyt mun aiemmassa videossa, niin että mikä Oskarin persoonallisuus on. Yes, eli aloitellaan vaan. Lähdetään sukeltamaan Oskarin ajatuksiin ja selvitetään, mikä persoonallisuustyyppi Oskari on. Eli aloitellaan sille, että kerro vaikka mulle ja kaikille katsojille, että kuka olet, millainen on sun tämänhetkinen elämäntilanne? No hei kaikki, mä oon Oskari Ojala ja mä oon 26-vuotias helsinkiläinen mies ja harrastan kestävyysurheilua ja koitan siinä kehittää itteni tavoitteellisesti eteenpäin kohti kovempia vauhteja ja oon itse asiassa aika kiinnostunut omasta ajatusmaailmasta, niin mä halusin selvittää mun persoonallisuuden ja mä oon netissä tehnyt kerran sen persoonallisuustestin, mutta mulla ei oikein luottoa siihen, niin olisi kiva saada asian varmuus. Mä tosiaan tiedän sen tuloksen, mikä silloin tuli, mutta mä en tiedä, että onko se välttämättä oikea. Milloin sä teit sen persoonallisuustestin ja minkä tuloksen sä sait siitä? Mä tein sen muistaakseni vuosi sitten. Ja mä oon joskus tehnyt sen way back monta vuotta sitten, mutta sitä tulosta mä muista. Mutta silloin vuosi sitten, kun mä tein sen, niin mä sain vastaukseksi ENTP. Ja mä en oikein luota siihen, että se on välttämättä oikea mulle, niin jos tänään saataisiin asiaa varmuus. Okei, eli sä sait ENTP-persoonallisuuden. Luitko sä ollenkaan sen kuvauksen, että mitä se kertoi siitä persoonallisuudesta ja millainen kokemus sulla syntyi siitä, että mitkä oli niitä samankaltaisia pisteitä, mitkä oli niitä eroavaisuuksia? Sitten mä muistan, okay. Mitä siinä oli. En muista mitään. Okei, okay. Jos ei muista mitään, niin sitten mennään eteenpäin. Joo. Okei, okay, sä puhuit siitä, että sä harrastat kestävyysurheilua. Kyllä. Kauan sä oot harrastanut kestävyysurheilua ja mikä ajaa sua erityisesti sen kestävyysurheilun pariin? Mä oon harrastanut sitä vasta noin pari vuotta. Et mä oon vaan oikeastaan harjoitellut ja treenannut itteeni silleen hiljalleen. Ja tänä vuonna mä sitten otin osaa kaikkiin kisoihin ja tapahtumiin, joissa mä pääsin todella testaamaan itteeni. Ja sellainen pari ajoi mut itse asiassa semmoinen ajatus, että mä oon huomannut, sillä, että jotkut ihmiset saattaa korvien välistä kestää vähän enemmän niin painetta ja kärsimystä ja muuta, niin musta tuntuu, että mulla on siinä semmoinen hyvä, hyvä mitä se nyt sanotaan? Niin kuin kestävyys, joo, tai joo. Kurinpito, tai kyllä. itseään kohti. Tai, joo, että vähän ehkä suhteellisesti, mitä jossain yläasteella olette varmaan käynyt juoksukisoissa tai juossut liikuntatunnilla, niin huomaa siellä, kuka piiputtaa ja kuka ei, niin musta tuntuu, että mä oon vähän paremmin kestänyt sitä ehkä kuin muut, vaikka en ole ollut mikään huippukuntoinen aina. Ootko sä lapsesta asti harrastanut kestävyys, tai tavallaan ootko lapsesta asti ollut hyvä sitten tällaisessa urheilu- tai kestävyyttä vaativissa lajeissa? En. Okay. Mä oon pelannut jääkiekkoa 13 vuotta mun elämästä. Ja
mä olin siinä semmoinen keskitasoinen. Joo. Mä en kyllä sanoisi, että jääkiekko on kauhean kestävyysurheilua, vai onko se enemmän semmoinen, niin joo. Se on ehkä vähän erityylistä kuitenkin. Joo. Sanoisitko sä, että sä oot enemmän niin kuin järjestelmällinen vai niin kuin järjestelmällinen ja organisoitu persona, joka aikatauluttaa enimmäkseen elämänsä, vai enemmän joustava elämäntyyli ja menee enemmän niin kuin virran mukana? Se on vähän aiheesta riippuva asia, mutta mä sanoisin itteen, että mä oon enemmän joustava. Se olisi mun vastaus. Enemmän joustava. Miten sä avaisit tätä vastausta? Esimerkin kautta. Niin, esimerkkien kautta. Mulla ei oikeastaan niin tarkkoja aikataulutuksia ja muita suunnitelmia itselläni, että mä tiedän mitä mun pitää tehdä, vaikka jonkun työtehtävän parissa, niin mä en sitä hirveästi pura sillain paperilla vaikka osiin, vaan mä vaan lähden tekemään sitä asiaa ja sitten mä suurin piirtein tiedän mitä se vaatii. Mm. Oliko se tyydyttävä vastaus? joo, on tosi hyvä vastaus. Mä vaan mietin sitä, että se mitä mä tarkoitan niin kuin tavallaan sillä aikatauluttamisella ei ehkä suoranaisesti ole se, että avaa sen asian niin kuin paperilla jälkeenpäin, vaan enemmän kyse on ehkä siitä, että miten niin kuin, tai miten esimerkiksi organisoitu ja tavallaan järjestelmällinen sun elämäntyyli. Esimerkiksi vaikka sulla on kestävyysurheiluharrasta, sulla on tulossa tapahtuma, niin kuinka sä niinku valmistaudut siihen, valmistaudutko sä siihen hyvin ja aikataulutatko tai mietitkö tavallaan sitä järjestystä, miten valmistaudut siihen tapahtumaan ja kuinka hyvin tavallaan sä organisoit sen, että sä oot menossa siihen tapahtumaan? No siihen mä kyllä luon mun päässä semmoisen suunnitelman, että en mene ihan niin vaan silmät kiinni eteenpäin, vaan se on kyllä aika organisoitu. Mutta musta tuntuu, että varsinkin tuohon urheiluesimerkkiin, niin treenit on aika semmoisia intuitiivisia, että mä tiedän mitä mun pitää tehdä. Ja se menee oikeastaan sillä, että edellisiltana vaikka mä en ole suunnitellut seuraavan päivän harjoitusta ollenkaan. Joo, eli sulla ei ole mitään tavallaan tiettyä tapaa treenata sit niihin kestävyysurheilun tapahtumiin tai tämän pidemmän aikataulun tavoitteita. Joo. No entä sitten, kun sä oot niissä tapahtumissa, siis mä itse tiedän kyllä, mitä ne tapahtumat on, kun itsekin on ollut niissä, että ootko sä yleensä hyvin varautunut sit siihen tavallaan kaikkeen, mitä se tapahtumat niin kuin vaatii, tai on se sitten ravinto tai vammat tai kaikki mahdollinen, niin onko sun varautuminen tai valmistautuminen sitten millaista yleensä? No se on kyllä aika tarkkaa. Mä tykkään tehdä semmosia mielikuvaharjoituksia, että mä niinku käyn vaikka mun päässä läpi se tilanteen, että mitä se voi vaatia. Niin sit musta tuntuu, että sitten se on vähän sillä puoliksi harjoiteltu vaikka. Joo. Musta tuntuu, että tässä nyt kysymyksessä me ollaan vähän niin kuin kahden vaiheilla vielä, että ei ole vielä ollut ihan täysin selkeää niin kuin kuvaa susta niin kuin näiden kysymysten perusteella. Mä sanoisin, että ehkä tää aukeaa sillä, että sä vähän kuvailisit, että kerro sun niin kuin päivän kulku ja se niin kuin rutiini, miten sun päivä tavallaan niin kuin kulkee tai menee, tai mikä on se sun normaali päivä tai millainen? Työpäivä voisi olla vaikka sellainen, että mä herään 2 tuntia ennen töiden alkua ja sitten mä ehdin siinä rauhassa valmistautua ja syödä. Ja töissä mä sitten oon sen esimerkiksi 8 tuntia ja sitten mä oon kotona, treenaan ja syön hyvin, pidän huolta omasta kehosta ja mielestä. Että onko sulla tarkentavaa kysymystä tuohon vielä? Niin, no ei oikeastaan, mutta toi on ehkä iso merkki se, että sä herät 2 tuntia ennen sun työn alkua. Aika harva ehkä kuitenkin tekee niin, että mitä kaikkea siihen 2 tuntiin sisältyy? Se on ehkä lähempä 1,5 tuntia itse asiassa, mutta siihen sisältyy semmoinen rauhallinen starttipäivää. Ja jos mä herään 2 tuntia ennen, niin siihen sisältyy vain treeni. Oho, aamutreeni. Joo. Oikeesti. On oikeesti. Tulee
tulee aika voittaja fiilis, kun aamulla on saanut kova treeni alle. Niin... Okei, okay. No se on aika iso merkki kyllä. Joo. Joo. Okei, okay. Kyllä. Sitten mä siirtyisin kysymykseen. Silloin kun sä teet tärkeitä päätöksiä elämässä, niin mikä on se sisäinen tavallaan se päätöksentekoprosessi? Tai miten sä kuvaat, tämä on vaikea kysymys, mutta miten sä kuvailisit, että mitkä on ollut ehkä ne tärkeimmät syyt, miksi sä oot vaikka tehnyt jotain päätöksiä? Joissakin päätöksissä elämässä niin ne voi olla isoja valintoja, niin niihin mun mielestä hyvä miettiä. Miettiä sitä asiaa läpi huolella. Esimerkiksi joku uusi työpaikka, se voi joku ottaa vaan ihan silleen hetken mielijohteesta, että sitä mun mielestä on hyvä funtsi, koska se on aika merkittävä, merkittävä asia sun elämässä, että sä saatat vaikka aloitat uuden työ, koska sä käytät siihen niin paljon aikaa. Joo. Kyllä. No niin, eli näiden kysymysten ja vastausten perusteella mä oon tullut siihen johtopäätökseen, että Oskari on persoonallisuustyyppiä XXXJ, eli J, eli viimeisenä organisoitu järjestelmällisyystyyppi. Kai mennään eteenpäin vielä ja katsotaan, mitkä on ne loput kirjaimet, mitä me löydetään. Kerrotko, Oskari, vielä, että mitkä on ne mielenkiinnon kohteet, mitä sulla on elämässä? Mitkä asiat tavallaan sua kiinnostaa, vetää puoleensa? Ne voi olla niinku harrastuksia, ne voi olla kirjoja, ne voi olla musiikkia, siis se voi olla ihan mitä vaan, että mikä sua niinku elämässä kiinnostaa. No mua kiinnostaa mun elämässä urheilu, itsestään huolehtiminen, se liittyy siihen. Sitten mua kiinnostaa uusia asioiden oppiminen tosi paljon. Ja sitten mua kiinnostaa, mitä maailmassa tapahtuu. Että niinku semmoinen maailman ymmärtäminen, esimerkiksi talouden näkökulmasta. Ja sitten arkisemmalla tasolla mua kiinnostaa taide. Mua kiinnostaa musiikki, mua kiinnostaa sisällön tuottaminen. Siinä tulee ihan hyvin asiaa. Sä mainitsit äsken, että sua kiinnostaa talous ja maailma ylipäätänsä. Niin osaatko vähän avata tai purkaa osiin, että mitä sä tarkoitat? No mua kiinnostaa siinä maailmassa se, että miltä vaikka täällä näyttää 10 vuoden päästä, niin sit talous on mun mielestä aika ytimessä siinä asiassa. Esimerkiksi maailmaa muuttaa teknologian kehittyminen, niin se mua siinä taloudessa oikeastaan kiinnostaa. Mitä tarkoittaa teknologian kehittyminen? Mitkä on tavallaan niitä asioita? Vai onko se vaan tämmöinen iso konsepti, vai pystytkö kertomaan, että onko jotain asioita, mihin sä oot erityisesti kiinnittänyt huomiota, jotka liittyy tähän? No, elämästä koko ajan tulee vähän ns. Helpompaa, koska kaikkea uutta keksitään, jotka helpottaa ihmisten arkea, niin ne on nyt ainakin siinä päällimmäisenä. Niin, okei. Osaatko antaa esimerkkejä, mitä on keksitty helpottaa ihmisten arkea? mä kysyn ihan suoraan sellaisen kysymyksen, että koetko sä olevasi enemmän ekstrovertti vai introvertti? Kyllä, huomattavasti enemmän ekstrovertti. Joo. Millä tavalla se tulee ilmi ja miten sä kuvailisit sitä sun ekstroverttiyttäsi? Mä oon esimerkiksi kiinnostunut myös muista ihmisistä ja mä voin esiintyä ihmistä edessä ilman silleen sen suurempia paineita. Tietysti aina vähän asioita pitää miettiä, mutta se tuntuu vähän melko luonnolliselta. Mitä sä erityisesti tarkoitat sillä, kun sä sanot, että kiinnostunut muista ihmisistä? Osaatko antaa vähän enemmän siihen, että millä tavalla sä oot kiinnostunut tai välität muista ihmisistä, jos sä sitä siis tarkoitit? Joo, esimerkiksi, että ystävät on mulle tärkeitä, niin ihan siitä tasosta. Ja niitä voi vaikka löytää lisää, kun avaa suunsa ulkona. Ja sitten kiinnostaa ihmisten ajattelu. Niin esimerkiksi niitä ihmisten kanssa juttelua, tutustuu niihin paremmin ja niiden ajatusmaailmaan. Joo.
Ootko sä läheinen sun perheen kanssa ja onko sulla paljon läheisiä ystäviä ympärillä? Perheen kanssa mä oon läheinen kyllä ja semmosia tosi läheisiä ystäviä, niin mä sanoisin, että alle 10 kuitenkin. Onko se sun mielestä paljon vai vähän? Mm. No siis, jos sä sanot alle 10 niin kuin aika läheistä ystävää, niin puhutaan isosta määrästä. Eli toi varmistaa kyllä, että oot varmasti ekstrovertti. Ja se, että oot läheinen perheen kanssa, ei toki suoranaisesti tarkoita mitään, mutta se, miten sä puhuit siitä, että sä välität ihmisistä, on aika iso indikaattori, jota mä pystyn aika hyvin hyödyntämään tässä persoonallisuustyypin löytämisessä. No. Eli tässä vaiheessa me ollaan tultu johtopäätökseen, että Oskari on EXXJ. Ja tämän jälkeen on selvittänyt aika varmasti, että hän on affiliative eikä pragmatic. Koska me tiedetään, että Oskari on EXXJ ja affiliative, niin me voidaan tulla siihen johtopäätökseen, että Oskari on joko ENFJ tai ESFJ. Eli nyt meidän tehtävä on selvittää, onko Oskari ENFJ vai ESFJ. Kuvitellaan sellainen tilanne, että sä oot nyt täällä sun himassa, sulla on ystäviä kylässä. Ja sä huomaat, että teillä, että sun kavereilla on nälkä ja ne haluaa ruokaa. Niin mikä on se tapa, miten sä lähtisit ratkaisemaan tällaista ongelmaa? Jos ne on tosi läheisiä ystäviä, niin mä saan tietää, mistä tykkää, niin mä haluaisin tarjota niille sitten sillä, että ne edes välttämättä kysyisi sitä. Niin, että ne ei edes niin kuin kysyisi, joo. Kyllä, eli sä olisit varautunut etukäteen, onko se mitä tarkoitat? Joo. Kyllä. Ota mä saan sen vastauksen siihen kysymykseen aidosti, mitä mä oon niin kuin etsimässä. Niin mä haluaisin tietää, että mitä sä aidosti teet siinä tilanteessa, että ollaan menty liian pitkälle, kun sun kaverit on sun himassa ja halutaan ruokaa, mutta sä et oo vielä ehtinyt varautua siihen. Eli se varautuminen jätetään nyt pois siitä. Ja tosiaan tää siis varmistaa, että Oskari on judging type, koska hän olisi tässäkin skenaariossa varautunut etukäteen. Mutta tosiaan, eli ystävät ovat täällä kotona ja ovat vähän vihaisia, tai ei nyt vihaisia, mutta kaikki haluaa ruokaa. Ja sun täytyy nyt keksiä joku ratkaisu tällaisessa tilanteessa. Niin mikä on se tapa, millä sä lähdet ratkaisemaan tällaista? Jotta me välttäisiin nälkkiukku, niin me koitetaan yhdessä suunnitella, mitä me voitaisiin syödä. Mieluiten kaikki vaikka tilais samasta paikasta ruokaa, niin saataisiin sitten semmoinen kiva yhteen hetki, voidaan vaikka vähän jakaa niitä. Joo. Okei, eli sun ratkaisu on se, että tilataan yhdessä ruokaa jostakin paikasta. Miten sä lähdet? Kerro niinku ihan niinku se tilanne, mene niinku se tilanteen mukaan, että mitä tapahtuu seuraavaksi? Mä oon luultavasti se, joka sitten ehdottaisi, että tilattaisiko täältä paikasta X tai Y, jotka mä luulen, että ne on niitä parhaat vaihtoehtoja, joista kaikki tykkäisi. Niin ehkä mä antaisin niinku kaksi vaihtoehtoa, että kumpaa käytetään. Ja sitten sieltä saisi jokainen jotakin tällä. Okei, mahtavaa. Me löydettiin Oskarin persoonallisuustyyppi just. Tosiaan tämän perusteella on aika lyhyt kysely, ja tämän perusteella mä tuun siihen tulokseen nyt, kun oltiin ENFJ ja ESFJin välillä. Mitkä on ENFJ ja ESFJin erot? Toinen on abstract ja direct. Toinen on concrete ja informative. Ja tämä kysymyksen idea, mitä mä kysyn Oskarilta, oli selvittää, että onko Oskari direct vai informative. Ja ton vastauksen perusteella, niin Oskari on informatiivinen viestiä. Eli Oskari ehdottaa ideoita ja antaa vaihtoehtoja muiden päätettäväksi, eikä tee suoraan itse sitä päätöstä, jolloin hän olisi suora kommunikoija. Eli tässä tultiin lopputulokseen, että Oskari on ESFJ-persoonallisuustyyppi. Ja tosiaan kaikki tässä, mitä Oskari on tuonut ilmi, nyt kun mä mietin tätä persoonallisuustyyppiä, sopii hyvin kuvaan. Esimerkiksi FE Hero, joka tarkoittaa sitä, että Oskari välittää aidosti siitä ilmapiiristä, minkä hän luo ympärilleen. Se tuli hyvin tuossa kysymyksessä tosi hyvin, se tuli hyvin tässä vastauksessa niin kuin ilmi, että esimerkiksi haluat, että kaikilla on kivaa, haluat varautua siihen, että on hyvä ilmapiiri, haluat valita kaikille sopivan vaihtoehdon ruokailun
tai haluat valita kaikille sopivan vaihtoehdon, jotta kaikki ovat tyytyväisiä ja niinku iloisia. Et se ilmapiiri pysyy hyvänä. Se on erittäin tyypillinen FA Heron tapa ilmentyä ESFJ-persoonallisuustyypissä. Toinen asia, mitä Oskari nosti esille aikaisemmin, oli kestävyysurheilu. Kestävyysurheilu ja mielen vahvuus. Tämä itse sopii erittäin hyvin myös ESFJ-persoonallisuustyyppiin, sillä SI Parent, joka on ESFJ:n toinen kognitiivinen toiminto, on erittäin kriittinen ja arvosteleva, tavallaan niin kuin vanhemman roolissa toimiva toiminto, joka tarkoittaa tietynlaista kurinalaisuutta, omaan menneisyyteen liittyvää havainnointikykyä ja omaan kokemukseen liittyvää havainnointia. Mitä tämä tarkoittaa on se, että Oskari on erittäin kriittinen sille omalle kokemukselle, mitä kokee ympäristössään. Mitä se tarkoittaa on se, että jos esimerkiksi on ympäristössä, missä joku on antamassa sulle huonon kokemuksen, niin se saattaa vaikuttaa sun vahvasti. Sanotaan esimerkiksi, että joku käyttäytyy huonosti jossakin tilanteessa, niin sulla saattaa yhdistyä SI Parent sekä FA Hero siinä, että sä huomaat, että joku rikkoo sitä sosiaalista normia tai tunnelmaa tai ilmapiiriä, ja sä oot myös kriittinen siitä kokemuksesta, mitä se henkilö tuottaa sulle. Miten sä itse koet, tuntuuko, että tää pitäisi paikkaansa? Pitää ihan paikkaansa. Joo. Tuleeko sulle esimerkkejä tai mieleen, millaisista tilanteista toi voi ilmentyä? Mä ainakin kiinnitän huomioon siihen, että jos me ollaan vaikka kavereiden kanssa ulkona, joo, niin miten ne käyttäytyy siellä, että jos joku on vaikka, ei ehkä niin sovelias paikassa kuin ihan kotonaan, niin siihen mä silleen huomaan. Joo, mitä tarkoittaa, että vähän niin kuin kotonaan? No ehkä joissain paikoissa tai tapahtumissa voi olla vähän neutraalimpi, ei niin semmoinen kuin kotona. Niin. Osaat sanoa, mitä tarkoittaa, että on niin kuin kotona? Onko se niin kuin, että käyttäytyy, ei ota muita huomioon ja sitten niin kuin... Joo, se olisi se, että ei ota muita ehkä niin huomioon. Joo, ja tosiaan tämä on ESFJ:lle tosi tyypillinen piirre. Että huomaa sen, että jos joku rikkoo sitä sosiaalista normia ja sitten myöskin se, että millaisia kokemuksia antaa itselleen ja välittää niin kuin siitä. Että jos joku ihminen käyttäytyy huonosti tai joku ihminen haisee vaikka pahalta, niin sehän antaa sulle huonon fyysisen kokemuksen siitä tilanteesta. Ja tämä on semmoinen ESFJ:lle aika kriittinen asia. Ja myös mikä SI Parentiin liittyy on se, kestävyysurheiluun liittyvä kurinalaisuus, mitä tässä Oskari on tuonut esille. Mun mielestä Oskari on hyvä esimerkki siitä, miten hyvin SI Parent pystyy kehittymään ja kurinalaiseksi erityisesti, koska SI Parent on myös organisointiin ja järjestelmällisyyteen sekä kurinalaisuuteen liittyvä toiminto. Ja SI Parentit yleensä, ESTJ:t ja ESFJ:t, on erittäin hyviä kai monenlaisissa urheilulajissa, jotka vaatii erityisesti pitkäjänteisyyttä, koska SI on hyvin pitkällä myös pitkäjänteisyyttä edesauttava toiminto. Sitten, mikä tuli myös tässä ilmi, oli se, kun sä puhuit siitä, että jos on porukka kavereita sun kotona ja sä annat vaihtoehtoja heille. Se on erittäin tyypillinen NE child, eli NE, eli extroverted intuition child -toiminto, joka tarkoittaa sitä, että lapsenomaisesti välittää siitä, mitä muut ympärillä haluavat, mikä on muiden tulevaisuus, mitkä ovat mahdollisuudet ympärillä. Esimerkiksi vaikka visioiminen, monenlaisten ideoiden tuleminen mieleen, on tosi vahva NHL-piirre. Tämä toiminto ei ole niin vahva monilla muilla ESX:illä, mutta Oskarilla se vaikuttaa olevan aika vahva, koska sä puhuit myös siitä, että mikä on se tulevaisuus, johon ollaan menossa. Niin se on vahva myös NE-piirre. Eli tavallaan se, että miettii niitä mahdollisuuksia, joita meidän yhteiskunta, maailma ja ihmiset mahdollisesti, tai mihin suuntaan ollaan mahdollisesti menossa. Koetko sä, että sä oot luova? Koetko sä, että sulla on paljon ideoita? Koetko sä, että... Niin. No, ideoita löytyy tosi paljon ja pidän itseäni myös luovana. Niin, kyllä. Joo. Ja onko se sellaista lapsenomaista ideointia? Tavallaan tuleeko sulla ihan kaikissa tilanteissa mahdollisuuksia, mitä voi kokeilla tai tehdä? Tulee, joo. Joo. Ja sit mikä on myös NHLin piirre? Tää voi olla vähän tiedostamatta.
tiedostamatonkin asia, on se, että haluaa aina kysyä muilta, että mitä muut haluavat. Tai se, että esimerkiksi tässä tilanteessa, missä kerrot, että on kaveriporukka, että tavallaan, että kaikkien täytyy tehdä yhteisesti se päätös, että tavallaan ei itse tee sitä yksin sitä päätöstä, vaan että lapsenomaisesti haluaa kuulla, mitä te haluatte, kertokaa mulle, miten mä saan teille paremman niin kuin tilanteen tai paremman ilmapiirin. Ja sitten päästään ehkä vähän niin kuin sinne heikkouksien puolelle, ja sä voit kertoa, että tuntuuko se, että nämä on niin kuin oikein tai väärin. Okay. Mutta tosiaan, jos mennään siihen TI inferioriin, joka on FN vastapainona siellä, niin se tarkoittaa sitä, että sä oot sä kyseenalaistat vahvasti omaa ajattelua, tavallaan omaa sitä päättelykykyä. Mutta se ei tarkoita sitä, että sä saatat olla vähän puolustuskannalla sen kanssa. Se tarkoittaa sitä, että jos joku kyseenalaistaa sun mielipiteitä, niin se saattaa tuntua susta joskus hyökkäävältä, ilman että se toinen ihminen on tarkoittanut, että se olisi pakosti hyökkäävä. Se voi tuntua hieman hyökkäävältä, koska susta voi tuntua, että hän ei arvosta sitä sun omaa päättelykykyä, kun sä jo tavallaan valmiiksi itse kyseenalaistat sitä, ja se voi tuntua niin kuin hyökkäyksenä siihen niin kuin päälle. Miltä se kuulostaa? Kuulostaa ihan hyvin kuvaavalta. Okei, joo. Että tosiaan TI inferiorin peruspiirteitä on se, että saattaa tosi jääräpäinen. Joskus saattaa kyseenalaistaa koko ajan itse kaikkea, että no en mä tiedä, onko mä oikeasti tästä. En mä tiedä, tiedäks mä tätäkään oikein. Mut sit toinen olisi sit silleen, että ei, että mä tiedän, tää on just oikein. Kukaan ei saa kyseenalaistaa tätä. Ja tää on just oikein. Se saattaa olla niinku jääräpäinen välillä. Miltä se kuulostaa? Kuulostaa ihan oikein. Jos saa se, jos musta tuntuu, että mä oon oikeasti, niin niistä mä sitten hevillä vaihdan mielipidettä. Okei, niin. Kyllä. Ja sitten kun mennään niihin 5-8 toimintoihin, nämä on aika alitajuntaisia toimintoja, joten Oskari ei pakosti ehkä havaitse näitä. Katsotaan, että miten hyvin havainnoit näitä toimintoja. Tähän mennessä ollaan ainakin aika oikeilla jäljillä. Tosiaan FI Nemesis tarkoittaa sitä, että sä kyseenalaistat ja oot itse kriittinen sun oman tunteiden kanssa. Mitä se tarkoittaa on se, että sä oot huolissa siitä, että ootko sä liian itsekeskeinen, ootko sä liian itserakas joissakin tilanteissa. Sä mieluummin otat toisen ihmisen huomion kuin itsesi, koska sä kyseenalaistat, tai sä sanotaan näin, oot huolissasi siitä, että et sä oot liikaa vaivaksi toiselle tavallaan. Joo, kuulostaa hyvältä. Joo. Kuudentena toimintona meillä on SE Critic. Tää on aika kriittinen toiminto. Ja se tarkoittaa sitä, että sä oot erittäin kriittinen siitä, että minkälaisen fyysisen kokemuksen sä annat toiselle ihmiselle. Ja tarkoittaa sitä, että sä haluat aina näyttää hyvältä, sä haluat pukeutua hyvin tai niinku siististi, ja sä haluat tuoksua hyvältä. Kaikki fyysiseen kokemukseen liittyvät asiat. Varaudutko sä yleensä hyvin, kun sä vaikka tapaat jotain ihmistä, tai jos sulla on vaikka haastattelu, tuo työhaastattelu, niin ootko sä niinku ekstra tavallaan huolellinen siitä, että mikä on se sun fyysinen ulostulo? Joo, mä tykkään siitä ensivaikutelman antamisesta, niin se voi antaa kerran. Se on ihan totta, joo. Sitten meillä on seitsemäntenä toimintona, toisiksi viimeisenä, NI Trickster. Ja Trickster on toiminto, mitä me ei havaita, se on meidän pimeä, tai niinku, se on meidän se tiedostamattomin toiminto. Eli NI Trickster tarkoittaa sitä, että mikä on se oma tahdonvoima, mikä on se oma halu, mikä on se oma määränpää tai visio niin kuin itselle. Mutta tämä on tosi, miten sä sanois, tässä on itse asiassa paljon päällekkäisyyksiä sen SI Parentin kanssa, koska ne on itse asiassa toisiaan niin kuin tasapainottavat toiminnot. Niin sen takia tämä voi olla tosi tiedostamaton. Se voi tarkoittaa sitä, että sun täytyy tehdä joku tärkeä päätös. Niin se voi sulle tuntua vaikealta. Ja mihin sä tuut silloin turvautumaan, kun sä teet sen päätöksen? Sä tuut turvautumaan muiden ihmisten mielipiteisiin, sä tuut turvautumaan siihen tunneilmapiiriin, sä tuut turvautumaan sun itse opittuihin kokemuksiin, siihen mikä on aiemmin toiminut aikaisemmin, tai mikä järjestelmällisyyden niin kuin nimissä tulee toimimaan, tai on niin kuin järkevää. Mutta tavallaan se sun oma, mitä sinä haluat, niin kuin minä vain haluan jotain, semmoinen pelkkä niin kuin puhdas halu, niin sitä ei niin kuin luontaisesti löydy niin vahvasti. Tai se on tiedostamatonta. Ja sitten viimeisenä meillä on T-Demon, joka tarkoittaa sitä, että sua ei kahdesti kiinnosta, mitä muut
niin kuin ajattelee susta. Ja tää ei siis tarkoita sitä, että sä välität siitä sosiaalisesta statuksesta kyllä. Se on itse asiassa sulle todella tärkeä. Mutta sä et välitä siitä vaikka, että kuinka paljon sulla on niin kuin rahaa, niin kuin paljon sä näytät muille, että paljon sulla on niin kuin rahaa, ellei se ole sosiaalisen statuksen näyttämistä. Se on niin kuin, tässä on pieni, hivenen pieni ero, mutta niin kyse on siis meriteistä tavallaan siitä, että missä yliopistossa joku on käynyt. Onko sillä sulle kahdesti merkitys? Tavallaan semmoisista niin kuin meriteistä. Pysytkö yhtään kärryillä vai tuntuuko tämä tosi vaikealta? Joo, toi oli tosi hyvin kuvaileva mua, että mua ei yhtään kiinnosta, mitä muut ajattelee musta esimerkiksi niin kuin karkeasti sanottuna. Ja sitten ne meritit ei merkitse mulle oikeastaan mitään, että mä oon enemmän kiinnostunut siitä ihmisestä, enkä siitä, mitä se on tehnyt. Kyllä, tää on todella tyypillinen ESFI-piirre. Että jos joku ihminen tulee kertoa sulle, että mä oon valmistunut Harvardin yliopistosta, niin sulle se saattaa olla, okei, vau, että ehkä sillä on joku syy, miksi se on ollut siellä Harvardin, että se voi olla jotenkin älykäs siitä takia, mutta sua itsessään se, että se on ollut Harvardin yliopistossa kiinnosta, ellei se ihminen pysty sulle osoittamaan kyvykkyytensä jollain tavoin. Kun taas monelle TI-käyttäjälle se, että hän sanoo suoraan, että hän on Harvardin yliopistossa, on itsessään jo arvo, koska se on itsessään jo meritti, jolla hän niin kuin näkyy meille niin kuin korkeampana tai parempana henkilönä. Kyllä. No mutta, tässä päästiin aika... Sanoisin aika hyvin ja aika nopeasti Oskarin persoonallisuustyyppiin kiinni. Millaiset fiilikset sulla on? No oikein hyvät fiilikset. Tuossa sai aika hyvin selkoa omalle persoonallisuustyypille. Että oli myös mukava huomata noita kuvailmia, jotka sitten osu oikeasti tosi nappiin, mitä itse olen ajatellut. Niin sai vähän selkoa jollekin omilla ajatuksilla. Joo, kyllä. Tuliko mitään yllättäviä juttuja tai tuliko jotain juttuja, mistä et sit ole kuitenkaan samaa mieltä? Ei tullut oikeastaan mieleen muuta, että mikä ei sopisi mulle. Musta tuntuu, että oli tosi hyvä tyyppaus. Okay. No tää meni tosi hyvin. Mä oon tosiaan määritellyt aika monien persoonallisuustyyppien tai monien ihmisten persoonallisuustyyppiä. Ja jotkut osuu enemmän kohdille, joillakin sitten se hakeminen on paljon vaikeampaa. Että joillakin ihmisillä se aivotoiminta on jotenkin erilaista. Ja se on just näin, että kyse on aina siitä, mihin me havainnoidaan. Että persoonallisuustyyppien tavoitteena ei ole kategorisoida ihmisiä, vaan pelkästään luoda se viitekehys, että miten sä havaitset maailmaa ja miten sä teet päätöksiä. Tavallaan kyse on ehkä vaan siitä, sen tarkoitus ei ole rajoittaa niin kuin kenenkään, vaan enemmänkin avartaa ja ymmärtää itseään niin kuin paremmin. Ja mä toivon, että tässä saatiin se tavoite tavallaan, saavutettiin se tavoite. Kyllä me saavutettiin. Joo, ihan mahtavaa. Mut joo, Oskari on ESFJ. Yes. Mä oon tyytyväinen siihen tulokseen. Okei. Okay. Joo, ja tosiaan se ENTP, minkä sä sait siitä persoonallisuustestistä. Joo, heittäkää ne persoonallisuustestit vaan VG. No ei, mut ENTP ja ESFJ on itse asiassa aika paljon samankaltaisuuksia piirteitä. Okay. Että sillä tavalla oltiin oikealla jäljellä. Mut joo, kiitos kaikille. Kiitos kun katsoitte. Kiitos. No, mitä sä olitte mieltä mun persoonallisuustyypistä ESFJ? Eli konsuli. Se maan korkein virkamies ja mitä hän ne tekee, vahtii kauppa, ulkomaankauppaa ja muuta, niin sellainen kuin mä oon sitten ilmeisesti. Jos tunnet mut, niin laita alle kommenttia, että yllätytkö tosta persoonallisuustyypistä vai oliko ihan selkeä juttu. Ja kerro muuten mulle, mikä sun persoonallisuustyyppi on, mä haluaisin tietää. Mä teen tästä vielä osa kakkosen, jossa mä teen sen nettitesti. Katsotaan, pitääkö se paikkaansa. Mä luotan kyllä niin, se oli osaamiseen sen verran hyvin, että mä sanoin, että nettitesti näyttää väärin, jos sieltä jotain muuta tulee. Et sen takia ei kannata siihen luottaa, vaan kannattaa katsoa niitä kognitiivisia funktioita, joilla sitten pystyy rajaamaan oman persoonallisuuden paljon paremmin. Pistä tälle videolle peukku ja tilaa mun kanava. Ja kerro mulle, jos sä haluat nähdä lisää tämmöisiä yhteistyövideoita muiden tubettajien kanssa, niin mä teen niitä ilomielellä. Tää oli tosi hauska video. Nähdään, moikka!